jänis on tuolla pihalla. Nyt näette mitenkä pottumme tästä jäniksen. Tuolla punaisen auton vieressä, jos näette, niin on jänis. Näette potun. Tässä täytyy mennä erittäin hiljaa, kun lähestymme jänistä. Täältä kierrettää hiljaa jäniksen. Kohta otetaan jänis kiinni. Pysähä perkele! Sinne meni jänis, saatana. Sinnepä lähti jänis karkku. Laamantaa ilta ja kello on... Onhan se kello jo 10 perke. Käydään Bruunon kanssa vielä tuossa iltalenkki, niin pikku iltakävely tuossa, niin näin pois päin. Perjantaina kävi sillä kuulustelussa. Ei siellä saa kuvata sillä kuulustelussa. Mutta tuota... Mutta se nyt on selvitelty, se pillupoliisivalo, ja mitähän siitä ei tule, että... Koska poliisillehän on annettu ihan vieretietoa. Ihan niinku olematonta paskoa on sinne. Kun ilmoittajan mukaan minä siinä videossa pidätän mukaan jonkun niinku ulkopuolisen henkilö. Mutta kun se ulkopuolisen henkilö, kelle minä huuan siinä videossa, että sinut on pidätetty, niin se on minun akka. Minun oma akka, niin kannattaa ensin ottaa asioista selvää. No tämmösiä kun on tämmösiä vajakkeja just ihmiset, että ne tiedä hevon vittuakaan mistä. Ja poliisin kanssa oli just puhetta, niin sanoi, että niitä työllistää just hirveesti. Älyttömästi just erilaiset netissä tehdyt ilmoitukset sun muut, jotka on suoraan. Ja se poliisi sanoi näillä sanoilla, että niinku suoranaisesti paska työllistää niitä. Ilmoitetaan kaiken maailman, ja just niin kuin on, ja sitten on puhe, että just niin kuin esimerkiksi nyt otetaan tämä, nyt kun tämä isännöitsijä uhkoo minua kunnianloukkauksesta, niin just kunnianloukkausjutustakin on puhe, että niin tuota niistäkin poliisille tullaan niin kuin päivittää erilaisia ilmoituksia. Esimerkiksi semmonen, että joku on niin kuin baarissa sanonut toiselle, että vitu homo ja tönäsy vielä, niin semmonen tullaan sitten maanantaina ilmoittamaan, että haluaa nostaa kunnianloukkauksesta syytte. Ja poliisi sanoi, että kun niistäkään, niin suuri osa ei johda yhtään mihinkään. Eli tässä nyt jos verrattaa vaikka sitä, että minä sanon isännöitsijälle, että runkkari. Niin ei sitä, ei se johda mihinkään, ei kerta kaikkiaan mihinkään. Ja jos se on ihan sama, jos kuulin toiselle sanoa, että homo, ja se on vielä tönässy sitä, sekkejä on johtanut mihinkään. Jos minä sanon sille, että runkkari, niin ei se. Niin tuota, ne on niin älyttömiä, niin kuin, ja joten niitä tunnustaa, niin kuin nykyaikana ihmiset on niin herkkiä. Niin se on vaan nykyään, että ihmiset on joten niin herkkiä, että sitä joka asiasta ollaan nostelemassa syytteitä ja näin, että mullakin kuitenkin niin... Minä on pikkunen ukko, mutta mulla on kuitenkin nuo pallit tuottaa tuota testosteronia sen verran, että jos mulle joku haakku, niin en minä siitä syyttetä nosta. Ja ihan näin vertaaksena otan, että minut on uhattu tappoo. Minun koira uhattu tappoo, minun akka uhattu tappoo. Vaikka minkälaista jengiä ja jeniä on ollut tulossa minun oven taakse, mutta yhdestäkään minä en ole ilmoittanut millekään helvetin poliisille. Tai ollut nostamassa syytteitä. Niin sitten jotkut vitun runkkarit nostaa syytteitä, kun sanotte, että runkkari tai homo. Niin en minä vaan tajuu. Jos mietitään nyt esimerkiksi tappouhkaa, niin kyllähän niistähän voisi jo. Ihan täysin. Mutta en minä jaksa. Minä kun on semmonen luonne, että kun minä en jaksa vaan.
Mulla on muutakin tekemistä kuin sillä poliisilaitoksella laakata. Minä ajattelen sen niin, että jos joku tullut tappamaan, niin siinäpä tullut. Se on sen ajan murhe sitten. Bruno, elää pissi siihen asfaltille, joku nostaa syyttä. Bruno. Tässähän ei monta päivää ennen sitten elokuuhun oo. Elokuuhun aikka, että siinä elokuun alkupuolella, niin jossain vaiheessa, niin minä sen mersu ostajia. Sitten ajellaan mersulla ja piereskellä ja näin. Tän mersulle ja laitetaan leivänpelle lohta. Ja. No siitähän nyt on moni ollut utelijat, että mistä sinä saat rahaa aatta, kun sä oot työtön, niin jotkuthan oli sitä, mitä joskus, että minä olen sossupummi, niin eikö se silloin, niin jos silloinhan voi todennäköisesti niin sossu kirjoittaa mulle maksusittamuksen siihen aatto, että eikö sitä sillä mennä. Tietäjät, internettietäjät on näin sanonut, niin silloinhan minä en voi vastata siihen, että sossu kirjoittaa maksusittamuksen. Tai joku toinen tietäjähän sillä sanoo, että isi ostaa. No, sitten laitetaan toisessa vaiheessa, että isi ostaa. Aato. Että ihan miten kukki haluaa pietellä. Että niin kuin aikaisemminkin on sanonut, niin minun raha-asia tähän ei kuulu vittu jakkaa kellekään. Että mistä minä suon sitä ja paljonko minä sitä suon ja milloinkaan minä sitä suon ja näin poispäin. Että ne on minun asioita ja ne pysyy minun asioita. Suonpa sitten keikkahommista tai käpyjä kerremellä tai millä tahansa, niin olipa se tapa mikä tahansa, niin ei niistä nyt, ei sitä kato ihan kaikkea pidä paljastaa, että se on semmonen pikku pähkinä. Aina pitää olla semmonen pikku pähkinä mietittävä semmoselle uteliaalle. Eihän suurin osa niinku katsojista, niin eihän niitä kiinnosta se, mutta se on näille uteliaille. Niille uteliaille ja just semmosille, niin semmosille se pähkinä, niin ne voi miettiä sitä sitten, että mistä sitä rahaa tullut ja näin. Kuule katokuvassa, kuule minihametta näkyy. Voi äiti Teresa, mitä persitä minä on nähnyt. Siinä on voinut sanoa, että herra varjelee. Minkälaisia perseitä minä olen nähnyt. Oikein tiukkoja kuule minihamoja perseitä. Sillä kun se oikein kuule, niin yhdenkin semmoisen minihamoja persin näen tuossa, niin se oikein mukavasti kuule, kun se otti yhden minihamoja persin näen, niin kun se nosti Aatomaltilta rahaa, niin se oli pikkusen ihan pienessä etukumarassa, niin ai, kun sitä näkyy alta kuule, niin sieltä alta kun pilikotti kuule valakoset pikkuhousu, että se nypykkä oikein pullistuneena oli kuule nypykkä, niin kyllä minä sanon, että rupes potullakin kuule verivirryttämään kyrven varten. Mä sitä herraa jumala. Että minähän olen kiihottunut. Lähettäpä sitten kuule sunnuntaipäivän lenkille tuo asia. Sunnuntaipäivän iloiselle lenkille. Mitä vittua? Lalalalala, ei, mitä vittua? Tämä on luistin. Mitä vittua, satana? Islamissa ei muuta hirveästi yksityisiä vaateliikkeitä ole, mutta kaikki on melkein keittiöjä, mutta yksi on ja se on Stiletto. Se tuntuu se pystyssä pysyvä ja sieltähän se on vaikka mitä kenkiä, vaatteita sun muuta. Ja sitten siellä Stilettossa on semmonen minimyyjä Janina. Näkyy vaan silmät pöivän takka, kun se Janina on silleen. Mutta tässä penkillä nyt vähän aikaa ja ihmetellään näitä elämän ihmeellisiä asioita. Mitä vittua? Koetteko sitä saatana oravahette käpylenti? Käpylenti tuohon vittu orava koettaa hetellä käpylä.
Lopetapa se käpyjen heittely sitä saatanaa. Vitu oraava. Sieltä kun pikkuhiljaa lähtee kotiin ja keitellä siinä iltakahvit ja pikkusen ottaa palausta kielen alle ja näin pois päin. Just kui käst lendu läinu krana, mersu mees, mersu mees, mersu mees, Silver autost kohva mulle ees, kadaka.